Tuota, nyt nyt tämä sanantutkistelu jatkuu nyt oikeastaan siitä kun viime keskiviikkona kun oltiin täällä rukouskokouksessa, niin tuli voimakkaita hengen sanomia, joissa joissa terotettiin sitä, että vielä pitää rukoilla etsiä ja odottaa, että vieläkin on joku, joka vielä pidättää. Mehän on osa meistä niin kymmeniä vuosia jo rukoilusta sitä loppuherätystä ja odottanut, mutta vielä, vielä pitää rukoilla, etsiä ja odottaa. Että joku siellä on, joka pidättää, mutta sitten kun se pidättäjä poistetaan, niin se purkautuu, se tulee. Ja nyt luen semmoisesta sananpaikasta, joka on minulle auennut aivan uudella tavalla viimeisen yhdestä kahden vuoden aikana. Ja se on Joelin kirjasta, mistäpäs muualta. Siellähän siitä puhutaan, siitä, siitä herätyksestä, mutta aivan, aivan niin kuin, vähän niin kuin uusi näkökulma tähän. tähän. En ei ensimmäinen vaan toinen luku Joelin kirjasta. Täällä sanotaan puhaltakaa soofar torveen Soittakaa hälytys minun pyhällä vuorellani, siis Sionissa, sehän on Israelissa, eikö niin? Pyhällä vuorellani vaviskoot kaikki maan asukkaat, sillä Herran päivä on tulossa. Se on lähellä. Mutta ei vielä päällä. Se on lähellä. Pimeyden ja synkkyyden päivä on sitten se pilvien ja sankansumun päivä. Lukuisa ja väkevä kansa on vuorille levinneinä kuin aamurusko. Sen vertaista ei ole ollut ikiajoista asti eikä tämän jälkeen enää tule tulevien polvien aikoihin asti. Sitten tuolla sanotaan, niiden edessä kansat vapisevat ja niiden edessä maa vapisee ja taivaat järkkyvät. Aurinko ja kuu pimenevät tähdet kadottavat valonsa. Siinä Jeesuksen tulemuksessa, josta Matteus 24 puhuu, sanotaan juuri näitä asioita. Aurinko pimenee eikä kuu anna valoaan tähdet putoavat taivalta ja taivaiden voimat järkkyvät ja silloin ihmisen pojan merkki näkyy taivaalla. Jumala herätti minut sieltä jumalattomuudesta niin myös unien kautta 66 keväällä. Näin unen, että oli niin kuin loppukesä tai alku syksy. Ja sitten yhtä linnut lauleli ja oli kaunis ilma, aurinkopaisto. Yhtäkkiä alkoi aurinko pimenemään ja Sille pimentyvälle taivaalle ilmestyi merkki. Ja sen verran olin raamattua kuullut, kun lestatiolainen suku äidin, äidin suvussa, niitä paljon, niin olinhan minä aina jotain kuullut, että kun Jeesus tulee, niin silloin ihmisen pojan merkki näkyy taivaalla. No niin, mutta tämä Joelin kirjassa, niin tämä on hämmästyttävä Monet sanoo, että tässä kuvataan jotain henkivaltojen hyökkäystä, mutta ei se nyt kyllä pelkkä henkivaltojen hyökkäys ole, kun näkee, minkälainen hätä tulee Israelissa. Luetaanpa siitä vielä. Tässä jatkossa sanoo, Herra antaa äänensä julista sotajoukkonsa edellä. Hyvin suuri on hänen sotaväkeensä, väkevä hänen käskynsä täyttäjä. Suuri on Herran päivä ja hyvin pelottava. Se on siis tulossa tässä vasta. Kuka voi kestää? Mutta vielä nytkin sanoo Herra, palatkaa minun luokseni kaikesta sydämestäni paastoten itkien ja valittain. Reväiskää rikki sydämenne, älkää vaatteitanne. Palatkaa Herran teidän Jumalanne luo. Aatelkaa mitä sanomaa Israelille juuri ennen kuin Herran päivä tulee. Sillä se, tässä sanotaan, että se on hyvin lähellä. <laughs> Eli tästä on pakko vetää semmoinen johtopäätös, että Joel 2 ei toteutunut ensimmäisenä helluntaina. Pietari lainaski Joel kolmosesta sitä helluntai puheessaan, että Tämän jälkeen on tapahtuva, että minä vuodatan henkeni kaiken lihan päälle. Siis noiden jälkeen. Mutta Israeli ei ollut hyökkäämässä minkäänlaista sotajoukkoa ennen ensimmäistä helluntaita. Ei minkäänlaista. Ja jos tämä otetaan kirjaimellisesti, eikä vain jonakin henkivaltojen hyökkäyksenä, niin tässähän voi olla kookin sotajoukkojen vyöryminen kohti Israelia, josta oli viime kerralla puhe. Ja silloinkin on väkevä, on käskyn täyttäjä mutta Israelissa kehotetaan ja vielä sekin että no mihin pasuunaa siellä sitten oikein puhalletaan? kun puhaltakaa pasuunaan Sionissa nyt heitän tähän teidän arvioitavaksenne mutta ottakaa se ottakaa tai jättäkää se niin sillä lailla kun Johannes kastaja tuli Elian hengessä ja voimassa, mutta kun häneltä itseltään kysyttiin Johannes 1, ja olikohan se 21-23, oletko sinä Elias? Niin Johannes sanoi, en ole. No, mikä sinä sitten olet? Minä olen huutava ääni erämaassa. Ja saaja 40. Johannes tuli Elian hengessä ja voimassa, ja oli yhtä voimakas profeetta kuin Eliakin, mutta hän itse sanoi, että hän ei ole Elia. Niin tästä, tästä tullaan, että tämä Sionissa se pasunaan puhaltaja, niin entäs jos se onkin sen Malakian, Malakian viimeisten jakeitten henkilö? Jumala sanoo täällä Malakia kaksi viimeistä jaetta, katso, minä lähetän teille, siis Israeliin. Profeetta Elian, ennen kuin tulee Herran päivä, se suuri ja pelottava. Täytyy hetken päästä jatkaa, mutta en, en mä ole missään vilustunut, eikä, ja mä olen sen koronankin jo sairastanut, että ei mulla pitäisi enää mitään olla siihen suuntaan. Semmoisena lievänä sairasti sen koronan niin, minä lähetän teille profeetta Elian ennen kuin tulee Herran päivä. Ja se Herran päivä, siitä sanotaan, että vihan päivä on se päivä. Niin ennen vihan päivää tulee Israelista nousee Elia, Elian kaltainen profeetta, se suuri ja pelottava, se Herran päivä. Hän kääntää isien sydämet lasten puoleen ja lasten sydämet heidän isiensä puoleen, etten minä tulisi ja löysi maata ja vihkisi sitä tuhon omaaksi. Johannes Kastajan jälkeen se maa vihittiin tuhon omaaksi. 40 vuotta myöhemmin tuli täysin armottomat Rooman sotajoukot, johon oli koko Rooman valtakunnan paras kenraali tuolta Britanniasta vedetty sinne johtamaan sitä hyökkäystä. Hävitettiin temppeli, hävitettiin kaupunki ja kauhea hävitys. 100 000 myytiin orjiksi Egyptiin ja Josefuksen mukaan yli miljoona ihmistä kuoli sen piirityksen aikana ja niissä yhteyksissä. Eli silloin maa vihittiin tuho-omaksi, mutta tämän Joel Kahden pasunan puhaltajan, jos se sitten on, tämä Malakian kirjan lopun Elia, niin silloin sen jälkeen Israelia ei enää vihitä tuho omaksi. Vaikka tulee se 70. vuosiviikko, jossa Antikristus tulee ja asettuu vielä sinne rakennettuun temppelinkin ja julistaa olevansa Jumala ja paljon ikäviä asioita tapahtuu, niin ei vihitä enää tuho omaksi. Herra ei kahta kertaa sillä tavalla tee. Mutta nyt katsotaan taas tätä Joelin kirjan, kun siellä tästä puhutaan, reväiskää rikki, eh, sydäm, eh, kaikesta sydämestä ne paastote itkien ja valittaa, reväiskää rikki sydämenne, älkää vaatteitanne, palatkaa Herran teidän Jumalanne luo, hän on armahtava ja laupias, pitkämielinen ja hyvin armollinen, hän katuu pahaa. Ja sitten siellä tehdään parannusta, ajatelkaa. Tekee mieli tässä yhteydessä sanoa, että minulle tuli mutkien kautta Israelista hengen sanoma, että tulee niin raju herätys vielä ennen kuin seurakunta-aikaa ohi, että miljoona israelilaista tulee uskoon. Siellä on nyt joku 3, neljä, viisikymmentä Että eihän se jollakin pikkutekijällä tule. Siellä täytyy tämmöinen niin koko kansaa uhkaava niin hävitys, jos se, se iso sotajoukko on tulossa niin sitten sanotaan, puhaltakaa pasunaan Sionissa, kuuluttakaa pyhä paasto, kutsukaa koolle juhlakokous, kootkaa kansa, pyhittäkää seurakunta, kutsukaa koolle vanhimmat, kootkaa lapset, nekin, jotka imevät rintoja, lähteköön sulhanen huoneesta ja morsian kammiosta. Jeesuksen tulo on hyvin lähellä. Sulhanen lähtee pian huoneesta ja morsian kammiostaan. Eteensä ja alttarin välillä itkeköyt papit, tässä on se vanhan liiton temppelipalveluksen kuva niin kuin taustana. Ei siellä ennen sitä 70. vuosiviikon aikaa vielä temppelipalvelusta ole, mutta tässä käytetään semmoista taustaa. Ja sitten sanotaan pohjoisesta tuleva armeija ja 20 koukin joukot tulee pohjoisesta mikä pohjoisesta tulee, tai pohjoisesta tuleva armeija, sen minä karkotan teistä kauas ja syöksen sen kuivaan maahan, autiomaahan, sen alkupään itäiseen mereen ja loppupään läntiseen mereen, tai kukahan, onko syväntö tai joku antanut semmoisenkin käännöksen, että se loppupää äärimmäiseen mereen pohjoisessa. Ja niin siinä sitten käy, ja niin kuin oli viime kerralla puhetta, että ne joukot kaatuvat Jordanian puolelle. Mutta sitten on se herätyksen huippu tässä. Älä pelkää maa iloitse ja riemuitse, sillä Herra on tehnyt suuria. Älkää pelätkö kedon eläimet, ja te Sionin lapset iloitkaa ja riemuitkaa Herrassa teidän Jumalassanne, sillä hän antaa teille syyssateen vanhuskaudessaan, vuodattaa teille sateen syyssateen ja kevätsateen niin kuin ennen puimat antereet tulevat hyviä täyteen ja altaat pursuavat viiniä ja öljyä ja minä korvaan teille ne vuoden tulot jotka söi heinäsirkka sirkantoukka tuhosirkka ja kalvajasirkka, sirkka minun suuri sotajoukkoni jonka lähetin teitä vastaan Kyllä se joku semmoinen korvaus, se on, se on sekä Israelissa että myöskin pakanamaailmassa seurakunnat on kärsinyt kärsiny kadosta ja ties mistä. Niin puimat anteret tulevat hyviä täyteen ja korvataan ne menetetyt. Te saatte syödä aivan kylläksenne ja kiitätte Herran teidän Jumalanne nimeä, Hänen, joka on tehnyt ihmeitä teitä kohtaan minun kansani ei joudu häpeään enää milloinkaan. Ja te tulette tietämään, että minä olen Israelin keskellä, minä olen Herra teidän Jumalanne. Eli tästä nousee semmoinen ajatus, että jos tämä nyt tosiaan on tätä, mikä on mullekin ruvennut aukia vasta pari viime vuoden aikana, että tämmöinen jysäys tulee tämän seurakuntakauden lopussa ja nimenomaan vielä Israelissa niin silloin on niin kuin helpompi jo uskoa se Salomon sana, että asian loppu on parempi kuin sen alku. Että jos siellä oli alkuseurakunnan aikana mahtava virta ja, ja oli 12 apostolia ja niin edelleen ja suuri herätys, niin entäs jos on vielä parempi lopussa? Mutta se ei ilman Jumala ilmestymistä. Me ihmiset ollaan semmoisia paatunutta sakkia. Se ei toteudu muuta kuin Jumalan, Jumalan työnä. Ja sitten vielä tässä, että tuommoinen uhkako pitää tulla, että joku sotajoukko uhkaa ihan eksistentiaalinen uhka kansalle. Ja sitten tulee semmoinen profeetta, jota kuunnellaan, että eihän ne, eihän ne tuota jotain e, pieniä piipittäjiä, ei ne kuuntele. Siellä on käynyt pakanamaailmasta Katrin Kuulman, niillä on ylivainio. Ja kuinka monta muuta on käynyt, niin joku sanoi vähän sillä pessimistisesti, että ovat kunnioittaneet niitä kokouksia poissa olollaan. Mutta kun omasta keskuudesta nousee tämmöinen, entä sitten? Sitten on mahdollista, että se miljoona tulee, mutta kun ei se sekään sitten vielä riitä, niitä on nyt jo siellä seitsemän miljoonaa, niin kuusi miljoonaa ei tule uskoon. Eli sitten mennään siihen 70 vuosi viikkoon. Mutta tämän kaiken, mitä tuossa jo luin, niin jälkeen sitten tulee vasta ne jakeet, joita Pietari lainas ensimmäisenä helluntaina. Tämän jälkeen on tapahtuva, että minä vuodataan henkeni kaiken lihan päälle. Teidän poikanne ja tyttärenne näkevät unia nuorukaisenne näkyjä. Annan näkyä merkkejä taivaalla ja maan päällä, verta, tulta ja savupatsaita. Aurinko muuttuu pimeydeksi ja kuuvereksi ennen kuin tulee Herran päivä. Se suuri ja pelottava. Tuota lainas Pietari ja noin se tulee tapahtumaan, mutta sitten kun aurinko pimeenee, ja ihmisen pojan merkki ilmestyy taivaalle, niin Jeesus tulee ja hakee omansa pois. Sillä niin kuin viime kerralla oli puhe siitä 70. vuosiviikon tulosta, että onko siinä sitten, kun vihan aika alkaa, niin siinä on tosi, tosi ikäviä asioita tapahtuu. Ja seurakuntaa ei ole määrätty kokemaan Jumalan vihaa, niin seurakunta otetaan pois. No niin, tuo, tuo, tuosta. Mutta sitten, hetkinen, mulla on jossakin. Tämä on niin vaikea aihe puhua nämä Jeesuksen tulemukseen liittyvät, että kun on senkin seitsemää ja seitsemää erilaista tulkintaa. Ja sitten yksi tulkinta on semmoinen, että me vaan lähdetään täältä siinä kolmannen ja neljännen luvun ilmestyskirjaa niiden välissä. Siitä ilmeisesti pitää joku sana sanoa, että ne ilmestyskirjan seitsemän seurakuntaa, niin niihin hän ei sisälly ollenkaan se Jerusalemin alkuseurakunta. Ne on kaikki kreikkalaisalueen pakana seurakuntia, ja jo aika lailla niin kuin alaspäin mennyt siitä, mitä oli Jerusalemissa. Niin siitä on minun mielestä pakko vetää se johtopäätös, että ne seitsemän seurakuntaa eivät edusta koko seurakunta kautta. Sieltä puuttuu alusta se Jerusalem ja näyttää siltä, että kun viimeisenä esitellään Laudikia, niin sieltä puuttuu sekin, mitä äsken luettiin. Joelin kirjan toisen luvun ja, ja Elian nousu Israelista että kun nämä on kaikki pakana seurakuntia, niin se Pietarikin muuten sanoo siellä apostolien teossa, että Jeesuksesta, että taivaan pitää omistaman hänet niihin aikoihin asti, jolloin kaikki jälleen kohdalle asetetaan. Jeesus ei tule taivaasta hakemaan edes seurakuntaa ennen kuin täällä on asiat asetettu kohdalleen. Ja sitten kun Jeesukselta kysyttiin Johanneksesta, niin että oliko hän Elia, niin Jeesus sanoi, että jos tahdotte ottaa vastaan, hän on Elias. Tuo ei ottaneet vastaan, niin ei, ei toteutunut. Niin sanoi Jeesus näinkin, että Elias tulee ja asettaa kaiken kohdalleen. Se ei täällä pakanamaailmassa niin suuria herätyksiä kuin on ollutkin ja vielä on profeetoitus Suomeenkin tulevasta isommasta herätyksestä kuin tähän asti, niin se kaikki ei mene kohdalleen ennen kuin sieltä nousee Israelin maasta se Elia. Niin sitten on semmoiset valtuut, että ajatelkaa se vanhan testamentin Elia ja Enokki, niin ne oli ainoat, jotka otettiin elävänä taivaaseen. Niin täytyy olla Jumalalle mieluinen. Täytyy olla. Kiivaili Herran pelon puolesta. Ja nyt jos täällä lopussa tulee samalla lailla, niin seurakunta tulee siihen, että se asetetaan kohdalleen. Minäpä ihan lyhyesti tuosta, että miksi se nyt ei sitten olekaan se koko... Kun on sanottu nimittäin näin, että kun ei sen kolmannen luvun jälkeen enää ilmestyskirjassa ei puhuta seurakunnasta. Ei puhuta, mutta jos on kohdalleen asettaminen, joka koskee kaikkia. Tässä on näiden pakana, seurakuntien Efeso jälkiapostolinen historian sovitettuna jälkiapostolisen ajan seurakunta Smyrna, Vainojen ajan seurakunta Rooman valtakunnassa, Pergamon seurakunta, kun tuli valtakunnan kirkko ja valtiokirkko, keisarin johdolla, sillä lailla se tuli, niin se niin kuin oikeastaan saneli, että nyt, nyt tuota, pojat tehdään näin. Ja siellä oli piispat koolla. Työtiira, se on syvimmän katolilaisuuden aika, Sardeksen uskonpuhdistuksen aika, Filadelfia, suurten herätysten aika 1700 luvulla ja Laudikea sitten 1800-luvun loppupuolelta alkaen kristikunnassa, nimi kristikunnassa ja muutenkin niin tapahtunut suuri luopumus. Semmoinen, semmonen, että kun minä olin teologisessa tiedekunnassa teologiaa opiskelemassa, niin siellä tuli semmoisia opetuksia, että kohta mikään raamatussa ei niin kuin mukaan pidä paikkaansa. Niin jonkun aikaa kuuntelin sitä, että mihinkähän paikkaan minä olen tullut. Että onko minä ihan väärässä paikassa. Niin sitten herra puhukin, että no enhän minä olisi sinua tänne lähettänytkään, että niin sinähän itse tänne tulit. tulit. Äiti oli tokottanut, että joo sinusta tulee pappi. Olisi halunnut lestatiolaispapin, mutta ei tullut. No joo, mutta, mutta sillä, sillä lailla, että se, se, semmoiseksi meni. Mutta kun asetetaan kaikki kohdalleen, niin sitten, sitten tulee semmoiset, Järeät toimet, jossa seurakunta puhdistetaan siitä. Ja vieläpä semmoinenkin on mahdollista, niin kuin Jukka Rokalla oli ilmestys vuonna 1959 kolmiosainen ilmestys, että tuli oikein sekavat olot maailmassa, jopa alueellisia sotia, ja, ja sitten alkoi ennestää ylösottoa. Ja sitten alkoi kaikista eri piireistä uskovat alkoki kerääntyä yhteen. Ja alkoivat kokea, että no, mehän ollaan samaa joukkoa loppujen lopuksi. Ja, ja sitten tämä joukko, joka, joka oli niin kuin erilaisten leirien ulkopuolelle sekä lähtenyt että potkittu, niin se nousi sitten pilviin. Mutta kun on sanottu, että ei se, ei se tuota, voi ennään kolmannen luvun jälkeen seura, tuota, seurakunta olla täällä, että kun sitä ei mainita, niin ja siihen on sanottu, että no, se on tämä 24 vanhinta taivaassa, niin ne on se seurakunnan edustajat neljännessä luvussa ilmestyskirjaa. Minäpä sen lyhykäisesti tässä ennen kuin lopetan, niin siihen viittaan. Temattiin Johannes taivaa se, että mitä tämän jälkeen on tapahtuvaa. Niin valtaistuimen ympärillä oli 24 valtaistuinta ja niillä istui 24 vanhintaa yllään valkeat vaatteet ja päässään kultaiset kruunut. Valtaistuimesta lähti salamoita ääniä ja ukkoset ylinää ja sen edessä paloi seitsemän tulisoihtua, jotka ovat Jumalan seitsemän henkeä. Niin on sanottu, että nämä, nämä ne nyt on, että siellä on apost, apostolitkin on nyt tänne joukossa. Mutta jos apostolit olisi ollut siellä, niin olisi luullut, että Johannes olisi tuntenut. Ei tuntenut ketään näistä. Ja sitten toinen asia. millonka apostolit istuu valtaistuimille. Jeesus on itse sanonut, nämä istuu neljännessä luvussa. Mutta luetaanpa vielä, te ottaa sanaa lukeneita ja kannattaa lukea vielä lisää niin kuin minunkin. Aina pitää lukea lisää, ei me, ei me vielä tarpeeksi osata. Niin Se on matteus 19. Silloin Pietari sanoi Jeesukselle, katso, me olemme luopuneet kaikesta ja seuranneet sinua. Mitä me siis saamme? Jeesus vastasi, totisesti minä sanon teille, siinä uudesti syntymisessä, jolloin ihmisen poika istuutuu kirkkautensa valtaistuimelle, saatte tekin, jotka olette minua seuranneet, istua kahdellatoista valtaistuimella ja tuomita Israelin kahtatoista sukukuntaa. Tässä on viittaus siihen, milloin apostolitkin istuu istuimille. No luetaanpa sitten lisää Matteus 25. Ja 31. Mutta kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan ja kaikki enkelit hänen kanssaan, silloin hän istuutuu kirkkautensa valtaistuimelle. Kaikki kansat koottaa hänen eteensä ja hän erottaa ihmiset toisistaan niin kuin paime erottaa lampaat vuohista. Tämä tulo ei ole tulo hakemaan seurakuntaa. Tämä on Harmakedonin ja Öljymäille tulo ja Harmakedonin jälkeen. Ne, jotka on sen vihan ajan läpi selviytyneet elossa kansojen rippeet ja tähteet, niin ne kootaan hänen valtaistuimensa eteen tuomittaviksi, lampaat pääsevät valtakuntaan tuhatvuotiseen, jotka oli toimineet niin kuin oikein Kristuksen mielellä jopa sen vihan aikana. Niin tulkaa ja omistakaa se valtakunta, joka on ollut valmistettuna teille ja toisille sitten sanotaan voi että menkää pois. Ja sillä lailla, eli tässä on se paikka, jossa apostolitkin istuu valtaistuimille ne ei ole vielä neljännessä luvussa. Väitän nyt hyvin vakavasti näin, että se on joku muu joukko, se 24 vanhinta. Ja oliko sitten viime kerralla vai edellisellä puhettakin siitä, että kun Jeesus nousi kuolleista pääsiäisenä, niin Matteus 27 mukaan monien pyhien haudat Niin Katsotaanpa se vielä se, kun ne oli pääsiäisenä ylösnouseita ne. Ei kaikkia muista ulukkoa ne niin pitää lukea täältä. 27. Silloin temppelin esirippu repesi kahtia ylhäältä alas asti. Maa järisi ja kalliot halkesivat, haudat aukenivat ja monien poisnukkuneiden pyhien ruumiit nousivat ylös. Jeesuksen ylösnousemisen jälkeen he tulivat. Ne lähtivät haudoistaan, tulivat pyhään kaupunkiin ja ilmestyivät monelle. Nousivat ylös kuolleista pääsiäisenä. Ja vanhan testamentin säädösten mukaan niin ylimmäisen papin piti heiluttaa pääsiäispäivänä ohran uutislyhde Herran edessä. Vanha liitto on huonompi liitto kuin uusi liitto. Ohra ei ole niin arvokas vilja kuin vehnä. Vehnän uutiset tuotiin Herralle helluntaina. Niin nämä on niitä ohran uutisia, nämä 24 vanhinta. Siellä voi olla, joka haluaa tuota, olla mestarina ja voimistella oikein ymmärryksellään, niin Melkisedek, Enok, Elia ja ketä lieneekään. Mutta vanhan liiton pyhiä, ei apostoleita. Ja ne on siellä, ne on kruunattuina ja apostolitkin saavat kruununsa ja arvomerkki pukunsa vasta karitsan häissä. Se sanotaan ilmestyskirja 19. Sen morsiamen annettiin pukeutua puhtaaseen ja hohtavaan liinavaatteeseen, jossa ilmene ja siinä liinavaatteessa näkyvät pyhien vanhurskaat teot. On alkukielen, kun suoraan käännetään, Eli siinä näkyy arvomerkit, mitä oli Herralta saanut, jos oli hyvä. Sinä hyvä ja uskollinen palvelija, mene Herrasi iloon. Siinä näkyy arvomerkit. Niin ne saa tämmöiset pukunsa ja kruununsa vasta karitsan häissä. Ja vasta karitsan häissä Jeesuskin muuttuu ylimmäisestä papista kuninkaiden kuninkaaksi ja herrain herraksi. Tältä näyttää jos otetaan sanaa kirjaimellisesti. Ja vaikka Kekkonen ei ollut mikään hengellinen mies, niin se kuitenkin kerran sanoi, että niin on, jos siltä näyttää. <tosimus> että jos teistä ei näytä siltä, niin elekkää ottako tätä todesta. Mutta jos tuntuu siltä, että en ole valehdellut täältä, vaan yrittänyt sanasta sanaan lukea, mitä sanassa lukee, niin painakaa se sydämme apostolit istuvat istuimille ja saavat kruununsa Karitsan häissä, jossa isä kruunaa Jeesuksen kuninkaiden kuninkaaksi ja herrain herraksi. Ja seurakunnasta tulee Karitsan vaimo. Valtavia asioita tulossa. Tähän täytyy lopettaa, että on niin hyvä kohta, ettei passaa pilata millä. millään enää sen jälkeen. No, Nyt saisi kyllä, minulla meidän ääni niin joku muu tulla johtaa rukoukseen, kuka tulee.